Uuteen videoon. Tässä videossa korjattaisiin yläpeltoristeys. Tuossa menee tie tuolla. Puskien sisällä ne kaikki pitäisi kaataa, niin sitten olisi tie toiminnassa. Ja tästähän isä silloin joskus kaivo, kun se ei vetänyt tää oja, niin se kaivoi sen pois. Ja nyt meillä olisi tarkoitus laittaa tämä putki, ojarumpu, tuohon noin ja korjata tää risteys. Mä oon tosta ehtinyt kaivella, kun unohdin kuvata siitä, mutta tällä vehkeellä. Eiköhän sitä nyt jotakin tuu. Ainakin on kova toivo ja usko. Ja tosin tää on nyt 3. kerta, kun mä tällä koneella kaivan, että tai ylipäätään niinku teen jotakin töitä. Mutta kokeillaan ja katsotaan mitä tulee. No joo! Nytpähän olisi. Tässä on tosiaan 2 kantoa tässä. Pitää sitten viedä pois. Kuvataan siitäkin. Ja nythän se putki olisi sitten tuolla ja ruvetaan laittaa maata päälle tässä. Vielä etukauhalla tuosta otetaan nämä vanhat putket vekeen ja laitetaan maata ja sitten käydään hakemaan vielä. Vähän tarvii lisää maata luultavasti. Kun korkeusero. Mutta eiköhän tästä jotakin tule. Jotakin tuu. Ihan hyvältä se nyt ainakin vielä näyttää toistaiseksi. Koitetaan. No joo, nyt olisi 550. Maat siirretty. Tässä oli tämmönen vanha maakasa, niin puskin sen tuosta pois. Laitoin sitä tähän näin, kun oli vähän kuivempaa maata, kun tuossa alla rupesi menee. Tai rupesi, mutta ois mennyt vähän liejuseksi hommaksi muuten, niin mä ajattelin, että vähän kuivaa maata siihen, niin onko se nyt siellä kauhan alla? Totta kai se on siellä. Voin sitten viedä tosta pois ja sitten tästä nyt vielä ajelee vähän tamppaa ja ajelee, niin tuon tähän vielä yhden semmoisen pienen vajaan kauhallisen tämmöistä samantyyppistä kuivaa maata. Saa sitten, on mulla tuolla harava. Sillä saa sitten viimeistellä, mutta kyllähän siitä nyt sanotaan, että risteys rupee niin kuin jollain tapaa. Enhän nyt tämmöiseltä 15-vuotiaalta nyt parasta voi odottaakaan, mutta minun mielestäni niin tästä on ainakin tulossa ihan semmonen mitä toivoin. Semmonen siitä tuli. En tiedä tuliko hyvä. Voitte kertoa mielipiteenne sitten siellä kommentseissa. Nuo tuolta vielä pois. Nuo putket. Sittenpä se olisi. Vielä vähän, jos vaikka haravalla haluaa tai jotain. Voi vähän siistiä. Siinähän se rupeaa olemaan. Semmonen siitä nyt tuli. No joo. Tässäpä tää video alkaisi olemaan ja nyt on tuossakin nuo kaikki romppeet, mitkä sieltä tuli joo, eipä tässä muuta. Meikäläinen kiittää ja kuittaa. Nähdään ensi videossa. Moro!